Ja uskon myöskin, että tämän kilpailun myötä huomaan Elviksen yhä edelleen tavallaan elävän. Well, Peepapaloola, she's my baby. Peepapaloola, don't mean baby. Peepapaloola, she's my baby. Mua itteeni kiehtoo siinä niinku musiikin lisäksi Elviksen niinku elämä, että köyhistä oloista noustaan niinku maailman suosituimmaksi artistiksi. Myrskylinnut, jotta taas ne saapua saa. Jorma Kääriäinen ja Topi Sosakoski on mun suosikkeja. Mua on luultu vaikka miksi. Kyllä moni on tullut sillä lailla läksyttää, että mitä Jorkkaa. No en mä oikein osaa sanoa, että olisiko se Oitin Elvis, mutta on se Oitin paras viihdeihminen. Seppo elää, Elvis ei elä.